pakko syödä. Ja sitten tää on kanssille. Joo. Sittenhän se mulle niin, että käytte pissalla vielä ennen. Se käydään kaikki pissalla vielä ennen. Ootas nyt. 1, 2, 3, 4. Ai saabari, se on tuolla välissä. Meidän täytyy kieltää. Ehkä tuosta on stopparempi. Mennään tosta kautta. Kato, niin mun puhelin kai mahu tänne. Mikäs tossa? Ai tossa Megatron. Megatronne. Tässä on kakkonen, joo tästä en pääse vielä sisään. Nyt ei ota.